se mitään järkeä. Ei se vittu mitään järkeä. Hyvää huomenta ja kello on nyt 7.30. Just tossa heräsin ja tänään lähdetään tekemään uuden vuoden haastetta, eli 2024 erilaista toistoa kuntosalilla ja reilun tunnin päästä pitäisi lähteä aloittelemaan. Katsotaan selvitäänkö, nähdään salilla. Joo, eli lähdetään nyt tänään kokeilemaan 2024 eri toistoa, erilaisia saliliikkeitä. Me aloitetaan tänään punneruksella. Alun perin oli idea, että lähdetään tekemään penkkiä, mutta ne oli varattu. Meillä on tässä pari paperia. Vedetään aina 1-kun ollaan 10 minuuttia 10 toistoa tehty. Ja idea nyt ensin otetaan 253 toistoa punneruksia, eli noin 26 minuuttia tekemistä. Ja eipä siinä sen enempää, että katsotaan kuinka pitkälle päästään ja sitten kuvaaja nauraa meille, kun me itketään täällä kivusta. Se on aika lailla tää suunnitelma. Mennään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Markkerista, niin 5 minuuttia taukoa ja sitten seuraava liike. Joka on? Todennäköisesti penkkipunnerus. Jos se on vapaa, niin sitten mennään sinne. Taas se lähti. Vaikka se on 40 kiloa, niin se alkaa jo vähän silleen, pieni jännite siinä alkaa olemaan. Meillä on kuitenkin tässä 190 vielä jäljellä, että vähän jännittää. Tuntuu pahalta ne. Let's go. Nyt 250 toistoa tehty 40, nyt kokeillaan se vika 3 satasen. On muuten ihan superraskas. Joo, tästä pitää deletoida kaikki. Ja lähteä sillä fiiliksellä, että joo. Lämpä sataseen, että miten se menee, kun tekijät lähtee. Okei. Tää tulee. Sä saat kyllä olla spottaamassa siinä. Tää voi olla aika paha 3. Tai katsotaan nyt, jos sais sitä 1. Vamos. Helppo. Vika. Jää. Perkele, kun se painaa. Hyi saatana. Come on. Ei se 3 tulee kyllä. Ei oo mikään helppo. Vielä 1, come on. Viisi minuuttia taas taukoa ja sit 253 toistoa vatsoon. Vittu, tää tuntuu pahalta.
seuraavaksi lähdetään tekemään vikat 53 toistoa, vähän helpompaa vatsalihasliikettä sen takia, että me ei kuolla tähän vatsalihastreeniin, joten lähdetään suorittaa jalkojen nostoa. Me vähän ideoidaan tässä, että mitä me nyt lähdetään tässä toteuttaa. No pohkeet on ainakin, mutta alunperin idea oli mave. Me kokeiltiin nostaa toi tanko pelkästään tosta niinku ilmaan ja oltiin, että ei lähde tänään. Kyllä se, no ainakin nyt idea, että pohkeet tehdään ensin, sen jälkeen ojentajaa ja haukkaa 253. Sen jälkeen meidän pitää vielä keksiä pari jotain. Selkää jotain 253, mutta sitten vielä ainakin yksi joku, mutta se katsotaan vähän myöhemmin. Nyt ainakin lähdetään tuolla pohkeella ja pidetään tästä kiinni. Tällä hetkellä pelkkä käden nostaminen itse asiassa tuntuu vähän raskaalta. Tai vähän muuta just yhden jutun. Ei muuta tuu punnellukset enää tämän jälkeen. Totta, varsinkin sit ojentajien jälkeen. Koska tepä näin. Joo. Ei. Ja varsinkin kun ojentajat jo, niin sit koko käsi on pois neliöstä. No meidän pakko tehdä lisää pohkeita. Tai jotain. Selkä mahtuu ainakin. Siis jotain pitää keksiä, mutta ei kyllä pysty tähän. Mä lisäsin vähän painoa siihen, niin saadaan tunnetta lisää. Kyllähän se polttelee jo nyt, mutta kun 40 pystyy tehdä putkeen, niin kyllä se aika kevyttä on. Sitten siinä on jotain pientä. Jos se nyt menisi 30 ja sitten vähän lisää, niin sitten 20 per sarja, niin sitten olisi aika hyvä. Alkaa niinku kylmät väreet tunkee iholle, kun alkaa polttaa sen verta pohkeisiin. Kyllä tässä huomaa, että alkaa tuntua, että mehän tehtiin jo se 250 toistoa pohkeet, mutta sitten alettiin miettiä, että mitäs tässä vielä jatkaisi, niin päätettiin, että tehdään uudestaan. Niin kun se 500 toistoa pohkeet, niin kyllä se tuntuu. ...33 pakko tehdä vielä. Sitten on tehty 516 pohkeet. Ei mitään järkeä. Ei se mitään järkeä.